No niin, huomenta vaan, tubettajat täällä. Ja se olisi perjantai, eli viikonloppu alkaisi taas, että... Ja mitäs... Ja näin aamusta me voitais ottaa vaikka... Tämmöstä, meillä olisi... Kinkku bolognese, pizza special. Avataan se, katsotaan minkälainen pizza se on sitten. Uutuus tämä on pizza. Noin yleensä mä en mitään aamupalaa ota, mutta nyt on poikkeus. Kun on perjantai ja sitten kun te tarvitte kotona hirveästi syödä, te voi ottaa viinaa. Ei tarvitse sitten hirveästi syödä mitään, kun tulee kotiin, niin tällä nyt pärjää melkein koko päivän sitten, jos jotain pientä sitten syö, niin... Ettei sitten, kun ettei syö liikaa, niin ei tule hirvetä ähkyä, niin että maistuu viina tänään sitten. Siitä hetkeksi pistetään se mikroonia. Pistetään valo pois ja katsotaan, minkälaista ilmaa siellä olisi. Luvassa. Näin. Joo, ei siinä ainakaan vettä tuu ja näyttää, että hyvä ilma olisi tulossa. Kyllä. Se olisi meinaan autohommia tänään. Joudutaan taas hitsaileen ja laittaa ehkä yhtä romuautoa taas, missä on pohja aivan paska. Kyllä se valmista. Lämmintä on. Ei se tarvii lämmitä hirveästi. Taas siitä tyypit sitten. Takas kun saan leikattua. No ei se tarvii leikata edes. Tosta vaan haukku vaan, niin se on siinä sitten. Noin. Yllättävän... No ei mikään paras pizza. Ihan okosti maistuu tämmöset, ei. Että kyllä mä tälle voisin... No... 3/5 on ihan hyvä, että... Ihan... Kohtalainen pizza, ei mikään kovin herkkupizza olekaan, että näihin ja aamukahvia naamioon, niin näihin aamukahvi ja pizza tunnelmiin näin perjantai aamuna. Täältä taas tähän.